300 metriä. Tehdään nyt syöksy. Katsotaan mihinkä se nousee toi mittari. Nousee 400 lähestyy. Jatkuu syöksyä korkeudella riittävästi. Lähestyy 500. 600 on maksimi tässä taulussa. 500 se kyllä nousee jyrkemmässäkin hyvä. No niin, voihan sanoa, että 500. No niin, selvä. 500 mainittiin. Tässä oli olla lähestyä. Nyt se on tuolla takapuolella. Kierros. Kuulla se taitaa aina vähän miksailla. Tää oli pitkä kokeilla. Kierroksia ja se on viimeinkin. Pikkusen voimaa. Liian alhaista. 150 on kyllä vielä päälle. Sen alueella tarvitsisi mennä. Ja ruveta tuottamaan noita laskusiivekkiä. Pannaan puolet alas jotain. Renkaita unohtamatta. Eli jees. Noin. Vilkastas vielä, että ne on niin tipahtaa. Noin. Profiili näyttää, että pitää hakeutua vähän pikkusen vielä tänne oikealle, että nyt voidaan kyllä laittaa vaikka fläpsit kokonaan alas. Ei se unohda. Tuonne me tähdetään. Aika hyvässä asemassa kyllä tuohon kenttään nähden kyllä riittävässä hyvällä korkeudella kyllä nähdessä tulee. Kenttä on kyllä pitkä pikkukoneella, että ei sen puolella. Nopeusmittari 150, hyvä. Kone on vakaa. Sitten näpin tuohon valmiiksi tuohon kaasulla, just tulee paniikki. Aika vakaasti menee kyllä. Oops. Ainakin tuulisi. No just. Oi. Harvinaisen tarkka. No. Se ei nyt niin oo. Ei tämä säry kyllä tuossa tontillakaan. Jos tonttiin tulee, mutta... Jes. Oi. Pomput. No se oli kyllä aika tarkkaa, mutta en mä nyt niin oo se, että se ei tuohon kentän päähän. Kyllä tässä kenttää ja tonttia riittää, mutta semmonen. Elikkä pitää laskea toi, eli 500 kertaa, 500 kertaa 1,6 mailit muutetaan kilometreiksi, niin oho! Eli se tarkoittaa sitä, että siinä syöksyssä se kävi 800 kilometriä tunnissa se nopeus. Mut jos mä vaakalentoon lennän, niin se ei jaksa vetää kuin 300 ja se on sitten jotain 480 aika syöksy. Maanvetovoima on vahva. Alright, vetää koneet täysillä moottoreilla. Jees.